Roosa Pröijer, Vilma Väisänen, kauden toinen Vantaan paikallispeli päättää täällä Tikkurassa 0-4 vierasvoittoon. Miltäs toi palaaminen tänään tuntuu? Hyvältä tuntuu. Mielestäni saatiin pelattua sitä meidän omaa peliä. Muutamia pieniä natkahduksia, mutta tulos on tosi hyvä. Joo, pitkästä aikaa silleen pelattiin hyvin joukkoina, tehtiin aika lailla sitä, mitä sovittiin. Sitten saatiin tehtyä maaleja paikoista. Niin, otetaan kiinni nimenomaan maaleihin. Teet on kolmannen maalin, kerro vähän siitä. Minkälainen se oli? Joo, no se oli sellainen, Vilma taisi se syöttää sen sellaisen pallon tonne vitosen kulmalle. Sitten mä hoitin siitä yhden pelaajan ja sitten kuulin veskaa päin ja sitten mä sijoitin oikein sen alkuun. Kuinka tärkeä voitto tää oli nyt 4 voitottoman pelin jälkeen? Tosi tärkeä. Henkisesti. Tosi hyvä juttu meille kyllä. Joo, niin oli tätä aika kaivattu.